Oppitunti 6. Osa 4. Nämä ovat omenoita. Nämä ovat punaisia ja vihreitä omenia. Omenat ovat erivärisiä. Nämä ovat porkkanoita. Nämä ovat oransseja porkkanoita. Nämä ovat samanvärisiä porkkanoita. Porkkanat ovat samanvärisiä. Nämä ovat tomaatteja. Nämä ovat punaisia tomaatteja. Nämä ovat samanvärisiä tomaatteja. Tomaatit ovat samanvärisiä. Nämä ovat luurankoja. Nämä ovat mustia luurankoja. Nämä ovat samanvärisiä luurankoja. Luurangot ovat samanvärisiä. Nämä ovat matkalaukkuja. Nämä ovat ruskeita matkalaukkuja. Nämä ovat erivärisiä matkalaukkuja. Matkalaukut ovat erivärisiä. Nämä ovat tähtiä. Nämä ovat keltaisia tähtiä. Nämä ovat samanvärisiä tähtiä. Tähdet ovat samanvärisiä. Nämä ovat polkupyöriä. Nämä ovat punaisia polkupyöriä. Nämä ovat käsiä. Nämä ovat ruskeita käsiä. Nämä ovat samanvärisiä käsiä. Kädet ovat samanvärisiä. Nämä ovat herätyskelloja. Nämä ovat sinisiä ja punaisia herätyskelloja. Nämä ovat erivärisiä herätyskelloja. Herätyskellot ovat erivärisiä. Nämä ovat pilviä. Nämä ovat mustia pilviä. Nämä ovat samanvärisiä pilviä. Pilvet ovat samanvärisiä. Nämä ovat hameita. Nämä ovat vaaleanpunaisia hameita. Nämä ovat samanvärisiä hameita. Hameet ovat samanvärisiä. Nämä ovat nappeja. Nämä ovat ruskeita nappeja. Nämä ovat samanvärisiä nappeja. Napit ovat samanvärisiä. Nämä ovat asusteita. Nämä ovat punaisia asusteita. Nämä ovat samanvärisiä asusteita. Asusteet ovat samanvärisiä. Nämä ovat banaaneja. Nämä ovat keltaisia banaaneja. Nämä ovat samanvärisiä banaaneja. Banaanit ovat samanvärisiä. Nämä ovat lyijykyniä.
Nämä ovat ruskeita lyijykyniä. Nämä ovat samanvärisiä lyijykyniä. Lyijykynät ovat samanvärisiä. Nämä ovat kuulakärkikyniä. Nämä ovat violetin värisiä kuulakärkikyniä. Nämä ovat samanvärisiä kuulakärkikyniä. Kuulakärkikynät ovat samanvärisiä. Nämä ovat tehtaita. Nämä ovat punaisia tehtaita. Nämä ovat samanvärisiä tehtaita. Tehtaat ovat samanvärisiä. Nämä ovat valokatkaisijoita. Nämä ovat keltaisia valokatkaisijoita. Nämä ovat samanvärisiä valokatkaisijoita. Valokatkaisijat ovat samanvärisiä.